Well, it's lovely to see you this lunchtime. Suuremoista nähdä teitä tähän lounasaikaan. Aren't you glad the sun is shining? Ettekö iloisikin siitä, että aurinko paistaa? Aren't you glad we can turn into the word of the living God? Ettekö iloisikin siitä, että saamme avata Jumalan sanan? Now there was a thought that there should be a special study today for counselors. Olin ajatus sellainen, että olisi erityinen raamattotunti sielunhoitajia silmälläpitäen tänään. But we are making a change about that. Mutta teemme ehkä muutoksen siinä. And an announcement will be made to the counselors later. Ja tästä tiedotetaan se sielunhoitajille myöhemmin. Today we shall continue right on with Jeremiah chapter 1. Tänään jatkamme suoraan tätä Jeremian kirjan ensimmäistä lukua. And for those of you that were not here yesterday, niille teistä, jotka ette olleet eilen täällä, if I can just say to you very quickly, jos vain hyvin nopeasti voin teille kerrata, so that you know what we're doing, että tiedätte mitä teemme. We're looking especially at verse 10. Me katsomme erityisesti tähtäimenämme Jeremian 1 ja 10. Where God said to the prophet, jossa Jumala sanoi profeetalle, see, I have today put you over nations and kingdoms. Katso, minä olen tänään asettanut sinut yli kansojen ja valtakuntain. To root out, pull down, destroy and throw. Repimään maasta ja hajottamaan, hävittämään ja kukistamaan. And to build and to plant. Ja rakentamaan ja istuttamaan. And we showed you yesterday. Ja eilen jo osoitimme. This is a plan that the Lord has for the church in our time. Tämä on suunnitelma, joka Herralla on seurakunnalle meidän ajassamme. Not that we should be sitting in the government particularly. Ei niin, että me istuisimme nimenomaan hallituksessa. Though we wish that there were many more Christians in the government. Vaikka tietysti toivomme, että hallituksessa olisi vielä paljon enemmän kristittyjä. But the church, through intercession. Mutta seurakunta esirukouksen kautta. And receiving the prophetic word. Ja sen kautta, että se vastaanottaa profeetallisen sanan. May be able to rule over nations and kingdoms. Kykenee hallitsemaan kansoja ja valtakuntia. Particularly throwing down evil. Erityisesti lyöden maahan pahan voimaa. And building righteousness. Ja rakentaen vanhurskautta. So we started to look at the man God chose. Aloimme katsoa tätä miestä, jonka Jumala valitsi. So that we can understand. Understand what God wants from His people. Jotta voimme ymmärtää, mitä Jumala odottaa kansaltaan. And we have begun on verse 1. Aloitimme jakeesta 1. And we're looking at the genealogy of Jeremiah. Ja me katsoimme tätä Jeremian sukutaulua. And Jeremiah means Jehovah is high. Ja Jeremian nimi merkitsee, että Jahve on korkea. We looked at several scriptures yesterday. Katsoimme eilen useita raamatun kohtia. To look at this Jehovah Elyon. Katsoaksemme tätä Jahve Elyonia. The most high God. The kaikkein korkeinta Jumalaa. Because the church will never be able to take its proper position. Koska seurakunta ei koskaan kykene asettumaan oikealle paikalleen. If we don't see the God who is high. Ellemme näe Jumalaa, joka on korkea. But that isn't all he wanted us to look at. Mutta se ei ole kaikki, mitä hän halusi meidän katsovan. Because in the genealogy comes the father, Hilkiah. Sillä tässä suvun yhteydessä tulee esille myöskin isän nimi Hilkia. And Hilkiah means Jehovah is protection. Ja Hilkia tarkoittaa, että Jahve on suoja. Now, this has a very important thing to say. Tällä on tärkeä asia sanottavana. And I'll tell you why I say that. Kerronpa, miksi sen sanon. First of all, I showed you verse 19. Ensiksikin osoitin jakeessa 19. Where God said to his prophet, miten Jumala sanoi profeetalle, he wasn't going to be very popular, että profeetta ei tulisi olemaan suosittu. In fact, just the reverse. Tosiasiassa päinvastoin. And they would fight against him. Ja he sotisivat häntä vastaan. But they wouldn't be able to prevail against him. Mutta eivät voittaisi häntä. Because I am with you, said the Lord. Sillä minä olen sinun kanssasi, sanoo Herra. And if the Lord is with somebody to protect them, jos Herra on jonkun kanssa tätä suojelemassa, nothing can destroy them. Ei mikään voi sellaista tuhota. Now, you see this in a marvelous way with Jesus. Me näemme tämän aivan suuremmoisella tavalla Jeesuksessa. Because when his ministry began, sillä kun hänen toimintansa alkoi, and it was very much a prophetic ministry, ja se oli hyvin suuressa määrin profeetallista virkaa, when he preached the first message, kun hän saarnasi ensimmäisen sanomansa,
What a way to start a ministry. Mikä tapa aloittaa virkan. But when he preached the first message in Nazareth. Mutta kun hän saarnasi ensimmäisen sanomansa Nazaretissa. They tried to kill him. He yrittivät tappaa hänet. They got so angry with him in that synagogue. He suuttuivat niin häneen tuolla synagogassa. That they took him out to the hill to throw him down and kill him. Että veivät hänet ulos kukkulalle sinne heittääkseen sieltä alas. Why was Jesus so unpopular? Miksi Jeesus ei ollut suosittu? Because religion had become so dead. Sen tähden, että uskonto oli tullut niin kuolleeksi. So formalistic. Niin muodolliseksi. So faithless. Niin uskottomaksi. So powerless. Niin voimattomaksi. That when the Lord spoke against it, että kun Herra puhui sitä vastaan, there was war immediately. Välittömästi nousi sota. And it was the religious men. Ja ne olivat juuri nämä uskonnolliset. Those who walked around with this book under their arm. Jotka kulkivat tämä kirja kainalossaan. The men who had studied the word. Ne, jotka olivat tutkineet sanaa. The men who were looking for Messiah to come. Jotka odottivat Messiaan tuloa. Ah, but he must come the way they thought he should come. Mutta heidän mielestään Messiaan piti tulla niin kuin he ajattelivat. But God was not going to do it that way. Mutta Jumalapa ei tekisikään niin. Because the things which are esteemed by men. Sillä ne asiat, joita ihmiset arvostavat. These are an abomination to God. Ovat kauhistus Jumalan edessä. God long since said, my ways are not your ways. Jumala jo kauan sitten sanoi, että minun tieni eivät ole teidän teitänne. And your ways are not my ways. Eivätkä teidän tienne minun teitäni. And they wanted a God who was very impressive. Halusivat Jumalan, joka oli kovin vaikuttava. And would appeal to the human image. Jossa olisi vetovoimaa inhimillisyydelle. God has no interest in that nonsense. Jumala ei ole sellaisesta turhuudesta kiinnostunut. Because he's not looking for admirers. Sillä hän ei etsi ihailijoita. He looks for worshippers. Hän etsi niitä, jotka häntä palvovat ja rukoilevat. Amen. Now there's a very big difference, friend. Siinä on kovin suuri ero. And let's make sure we are not just admirers of Jesus Christ. Pitäkäämme huoli siitä, että me ole vain Jeesuksen ihailijoita. He is the greatest this, the greatest that, and the greatest the other. Hän on suurin se, ja suurin tämä, ja suurin sellainen. That's not what he wants, friend. Sellaista hän ei tahdo. He wants worship. Hän haluaa todellista palvontaa. And worship begins with submission to the will of God. Ja tämä palvonta alkaa siitä, että olemme alamaiset Jumalan tahdolle. Well, Jesus was in trouble as soon as he opened his mouth. Niin pian kuin Jeesus avasi suunsa, hän joutui vaikeuksiin. For 30 years he lived a beautiful life of holiness. 30 vuotta hän eli kaunista pyhää elämää. Everybody loved him. Kaikki rakastivat hän. But then the Spirit of God came upon him. Mutta sitten Jumalan henki tuli hänen päällensä. And he began to preach. Ja hän alkoi saarnata. Trouble at once. Heti tuli vaikeuksia. But they couldn't destroy him. Mutta he eivät kyenneet häntä tuhoamaan. And they tried again and again. He yrittivät uudelleen ja uudelleen. But you remember what the New Testament says? Mutta muistat, mitä Uusi Testamentti sanoo? They could not touch him. He eivät saaneet häntä käsiinsä. Because his hour had not come. Koska hänen hetkensä ei ollut vielä tullut. Now listen, dear Christian. Kuule nyt, rakas kristittym. That is, if you're born again of God's Spirit. Se merkitsee, jos olet syntynyt Jumalan hengestä. If we are to fulfill the place God has for us. Jos me täytämme sen paikan, minkä Jumala on meille varannut. To rule over nations in the Spirit. Että hengessä hallitsemme kansoja. To throw down evil. Niin, että me voimme lyödä maahan pahuuden voiman. To raise up righteousness. Ja voimme rakentaa vanhurskautta. And other things. Ja muuta sellaista. Then we must know this God. Silloin meidän täytyy tuntea tämä Jumala. We must come to that place with the Lord. Meidän täytyy tulla sille paikalle Herran edessä. Where the Lord says, go. Jolloin Herra sanoo, mene. And I will be your protection. Ja minä olen sinun suojasi, suojeluksesi. And I want to say this. Haluan sanoa tämän. That when the Lord is our protection, kun Herra on meidän suojamme, then we become immortal. Silloin meistä tulee kuolemattomia. Until that hour, siihen hetkeen saakka, when he takes away his protection again, kun hän ottaa jälleen suojeluksensa pois. You say, can that happen? Sanot, voiko niinkin tapahtua? Oh yes, it can happen. Kyllä.
Because God has wonderful purposes. Sillä Jumalalla on suuremmoisia suunnitelmia. And let's look at the whole thing while we're looking at ja it. Ja katsokaamme tätä koko asiaa, kun kerta tutkimme tätä. For 3.5 years, nobody could lay their hand on Jesus. 3.5 vuoteen ei kukaan voinut koskea Jeesukseen. But then his ministry, his prophetic ministry was complete. Mutta sitten hänen profeetallinen virkansa oli tullut täytetyksi. And so that he could become the sin bearer. Ja jotta hänestä voisi tulla syntien kantaja. God withdrew his protection. Jumala poisti tämän suojeluksen. And do you remember what Jesus said to the men who arrested him? Ja muistatko mitä Jeesus sanoi vangitsijoilleen? But this is your hour. Tämä on teidän hetken. And the hour of darkness. Ja pimeyden valta. Do you remember what Jesus said to Pilate? Muistatko mitä Jeesus sanoi Pilatukselle? You could have no power at all against me. Ei sinulla olisi mitään valtaa minua vastaan. Except it was given you from above. Ellei sitä olisi sinulle ylhäältä annettu. So this means you gotta trust this God, doesn't it? Tämä merkitsee, että tähän Jumalaan täytyy luottaa. And you read an extraordinary thing in the Acts. Ja apostolien teoista löydämme aivan hämmästyttävän asian. Because the head of the church made a decision. Koska seurakunnan pää teki ratkaisun. When I say the head of the church, I mean Jesus Christ, ja kun sanon seurakunnan pää, tarkoitan tietysti Jeesusta Kristusta. He took his protection away from James the apostle. Hän poisti suojeluksen apostoli Jaakobilta. Because of a divine purpose. Jumalaisen suunnitelman tähden. A purpose not explained. Suunnitelman, jota ei selitetä. But a perfect purpose. Mutta se oli Jumalan täydellinen tarkoitus. And so they put him to death. Ja niin hänet surmattiin. Huh. When they saw that it pleased the Jews. Ja kun he näkivät, että se oli juutalaisille mieleen. Then Herod thought he would take Peter. Herodes ajatteli, että hän palttaa Pietarinkin. But to take Peter was another story. Mutta temmata Pietari oli kokonaan toinen asia. James and Peter were both apostles. Jaakob ja Pietari molemmat apostoleita. James and Peter were both human beings. Jaakob ja Pietari molemmat ihmisolentoja. But from James God had taken away the protection. Mutta Jaakobilta Jumala oli poistanut tämän suojeluksen. That he might fulfill God's plan in his death. Jotta Jaakob kuolemassaan voisi täyttää Jumalan suunnitelman. God has plans like that. Jumalalla on sellaisia suunnitelmia. But for Peter, it was not the plan. Mutta se ei ollut Pietarin kohdalla suunnitelma. And the protecting hand of God was still on Peter. Ja Jumalan suojeleva käsi oli edelleen Pietarin päällä. So they put him in prison to kill him the next day. Hänet pantiin vankilaan surmattavaksi seuraavana päivänä. But the big powers would have a surprise tomorrow morning. Mutta huomisaamuna suurilla voimilla oli yllätys edessä. Peter knew the power of that protecting hand. Pietari tunsi suojelevan käden voiman. They chained him to 2 soldiers. Hänet sidottiin, kahlehdittiin 2 sotilaaseen. But he lay down on the hard floor and went to sleep. Mutta hän makasi kovalla lattialla ja nukahti. And he slept so well. Ja nukkui niin hyvin. That the angel had to smite him twice to wake him up. Että enkelin piti 2 kertaa tönästä häntä ennen kuin hän heräsi. Kiitos Herralle. This man knew his place with God. Tämä mies tunsi oman tilansa Jumalan edessä. The angel said, get up. Enkeli sanoi, nouse. He thought he was dreaming. Hän luuli näkevänsä unta. But he got up. Mutta hän nousi. The chains fell off. Kahleet putosivat. And the angel took him out. Enkeli vei hänet ulos. Straight out through the gate. Suoraan läpi porttien. And put him out on the street. Ja asetti sinne kadulle. Told him where to go. Ja neuvoi vielä mihin suuntaan mennä. And then he woke up that he was in reality. Ja sitten Pietari heräsi, että tämähän olikin totta. My dear friends, listen. Ystävä, kuuntelen. This God has no problem. Tällä Jumalalla ei ole mitään ongelmia. All our problems are God's opportunity. Kaikki meidän ongelmamme ovat Jumalan tilaisuuksia. Kyllä. But you need to have this as a conviction. Mutta sinun tulee omistaa tämä vakaumuksena. Christians are always getting problems. Eli kristityt aina saavat ongelmia. And the problems are so big. Ja ongelmat ovat niin suuria. Where's God? Missä Jumala on? Well, yes, why don't you know where he is? Miksi et tiedä, missä hän on? Because a problem is an opportunity. Sillä tällainen ongelma on vain hyvä tilaisuus. Opportunity for another miracle. Tilaisuus uudelle ihmeelle. Another deliverance. Uudelle vapautukselle. A greater testimony. Suurempaan todistukseen. Amen.
But we need to know this God. Mutta meidän tarvitsee tuntea tämä Jumala. So you see, what is in the genealogy of Jeremiah? Näet siis, mitä Jeremian sukuluettelossa on. This must be in our relationship to God. Tämän saman täytyy olla meidän suhteemme Jumalaan. Otherwise, I'm just talking nothing. Muutoin minä puhun ihan turhia. But I thank God I speak from experience. Mutta kiitän Jumalaa, että voin puhua kokemuksesta. Now let me take you to a few scriptures about this protection of the Lord. Otetaan muutamia Raamatun kohtia tästä Herran suojeluksesta. Have a look at Psalm 4. Psalmi 4. And the last verse. Sieltä viimeinen jae. I will lay me down in peace and sleep. Minä käyn levolle ja nukun. Hallelujah. Well, that's what Peter experienced. Tämänhän Pietarikin koki. Why? Miksi? For you, Lord, only make me dwell in safety. Sillä sinä, Herra, yksin annat minun turvassa asua. Well, there's that safety from the Lord. Siinä on se turva Herralta. But please understand what I'm saying, friend. Mutta ymmärrä nyt, mitä minä sanon. I'm talking about the warfare in the spirit. Minä puhun nyt sodasta hengestä. Remember, we are not fighting flesh and blood. Muista, että me emme taistele lihaa ja verta vastaan. But the evil spirits that control flesh and blood. Vaan niitä pahoja henkiä vastaan, jotka hallitsevat lihaa ja verta. And that's why in this warfare we need to know the protection of God. Ja sen tähden tässä sodassa meidän täytyy tuntea Jumalan suojelu. Some people have done some very foolish things. Jotkut ovat tehneet kovin tyhmiä asioita. Counselors, you better listen to this one. Sielunhoitajat, kuulkaapa tätä erikoisesti. A friend of mine in the middle of England. Eräs ystäväni Keski-Englannissa. Upon whom the Spirit of God rested. Jonka yllä Jumalan henki lepäsi. A young man, but God was with him. Nuori mies, mutta Herra oli hänen kanssaan. God had anointed him with power and authority. Jumala oli voidellut hänet arvovallalla ja voimalla. And he phoned me up one day. Hän soitti minulle eräänä päivänä. And he said, I have a problem, brother. Ja hän sanoi, minulla on kuule veljeni ongelma. I said, well, what's your problem? Sanoin, mikä se on? He said, someone sent for me. Hän sanoi, joku lähetti minua noutamaan. Someone who suffered very deep depression. Joku, joka kärsii syvästä depressiosta, masennuksesta. So I went to meet them. Menin sitten katsomaan. To minister to them. Palvellakseni. And I took a young man with me. Otin nuoren miehen mukaani. Whom I wanted to teach the ways of God. Jolle halusin opettaa Jumalan teitä. So we spoke to the depressed person. Keskustelimme tämän masentuneen kanssa. And then we prayed for them. Ja sitten rukoilimme. And he said it was very clear to me. Ja hän sanoi, minulle oli aivan selvää. That this depression was a spiritual thing. Että tämä masennus oli hengellinen asia. Not a possession, but an oppression. Se ei ollut riivattuna olemista, mutta se oli tuollaista painostusta pimeyden voiman taholta. I am evil spirit. Paha henki häiri. And I had long since taught him. Ja olin jo aikoja opettanut hänelle. Don't get your eyes on the devil. Älä kiinnitä katsettasi viholliseen. If the enemy can attack somebody, it's because they got permission. Jos vihollinen voi hyökätä jonkun kimppuun, se johtuu siitä, että se sallitaan sille. So we must take up the matter with God. Meidän täytyy viedä tämä asia Jumalan eteen. He's the one who will give permission. Hän on se, joka antaa luvan siihen. So my friend found out about this person's heart. Niin ystäväni sai selville tämän henkilön sydämen tilasta. What sin and disobedience there was there. Mitä syntiä ja tottelemattomuutta siellä oli. And found it. Ja löysi sen. This person repented of it. Ja tämä henkilö teki parannuksen. And he said, right, now we'll deliver you from this depression. Hän sanoi, hyvä on, nyt vapautamme sinut tästä depressiosta. So he said, I laid my hand on him. Hän sanoi, panin käteni hänen päälleen. And I told the young man with me to do the same. Ja käskin sitä nuorta miestä, joka oli kanssani, tekemään samoin. And we rebuked the depression to leave the person. Nuhtelimme sitä masennusta, että se lähtisi hänestä. And they were delivered immediately. Ja hän vapautui. Välittömästi. I said, praise the Lord. Sanoin, ylistys Herralle. Where's the problem? Missä ongelma on? He said, the problem is this. Hän sanoi, ongelma on tämä. It's now 1 week later. Nyt viikkoa myöhemmin. And the young man I took with me. Se nuori mies, jonka otin mukaani. He has got that depression. Hän on saanut sen saman depression nyt. Aha, I said, well, now I see your problem. No nyt minä ymmärrän ongelmasi. You did
didn't teach the young man the right way. Et opettanut tuota nuorta miestä oikein. It's all right for you to lay your hand on that. Sinun sopii kyllä panna kätesi sairaan päälle. Because God has given you the power to do it. Koska Jumala on antanut sinulle voiman siihen. But that young man hasn't got the power yet from God. Mutta nuorukaisella ei sitä voimaa vielä ollut. He said, well, what shall I do? Hän sanoi, mitä minun pitäisi tehdä? I said, first, acknowledge your fault. Sanoin ensiksi, tunnusta virheesi. And then let the young man acknowledge his fault to God. Ja sitten anna sen nuoren miehen tunnustaa virheensä Jumalan edessä. And then deliver him. Ja sitten päästä hänet vapaaksi. So he did. Niin hän toimi. And that young man was delivered also, ja praise the Lord. Nuori mies myöskin vapautui siitä masennuksesta. You see, dear friends, safety is of the Lord. Katsokaa ystävät, turvallisuus on Herralta. But you don't put your nose where it doesn't belong. Mutta nenää ei saa pistää semmoiseen paikkaan, mihin ei kuulu. You know what it says in Mark 16? Markuksen 16 sanotaan. These signs will follow those who believe. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. In my name they shall cast out devils. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajan. It says five things. Ja siinä sanotaan viisi asiaa. The last one is in my name they shall lay their hands on the sick. Viimeiseksi sanotaan, että minun nimessäni he panivat kätensä sairasten päälle. And they shall recover. Ja ne parantuvat. So what do the Christians do? Mitä kristityt tekevät? They read it again. He lukevat sen uudelleen. These signs shall follow them that believe. Nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Oh well, I believe. Hyvä on, minä uskon. Then I can do it. Sitten minä voin sen tehdä. Pass auf, liebe Freunde. Ole varuillasi, rakas ystävämme. You're not in a position to handle these things. Et sinä olet siinä asemassa, että voit näitä asioita hoidella. Just because you believe. Vain sen tähden, että sinä uskon. You say, but it says, these things follow those who believe. Sano, mutta siellähän sanotaan, nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Ja kyllä. But it doesn't only say that. Mutta ei se sano vain sitä. It says these signs follow those who believe. Sanotaan, nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. In my name they shall do these things. Minun nimessäni he tekevät näitä. Aha. What does it mean in my name? Mitä se merkitsee minun nimessäni? Friends, if I do something in somebody else's name, ystävät, jos minä teen jotakin jonkun toisen nimessä, I must have their authority to do it for them. Minun täytyy saada häneltä oikeudet tehdä niin. Or else I act without authority. Muutoin minä toimin ilman oikeuksia. When you act with authority, there is protection. Kun sinä toimit oikeudellisesti arvovallalla, sinä olet suojattu. When you act without authority, there is no protection. Mutta jos toimit ilman tätä oikeutta, olet vailla turvaa. You see, one of the problems is this. Katso, yksi ongelma on tämä. We Christians start to use the name of Jesus like magic. Me kristityt alamme käyttää Jeesuksen nimeä kuin jotakin taikasanaa. Isn't that right? Eikö niin? We think, well, I'm a believer. Ajattelemme, nyt minä olen uskova. Now, in Jesus' name. Nyt Jeesuksen nimessä. What are you doing? Mitä oikein teet? Well, you must use Jesus' name. Pitäähän käyttää Jeesuksen nimeä. But you don't use it like magic. Mutta ei sitä taikasanana käytetä. God has nothing to do with magic. Ei Jumalalla ole mitään tekemistä taikomisen kanssa. He has nothing to do with superstition either. Eikä hän ole mitään tekemistä taikauskon kanssa. We are not to walk with magic or superstition. Me emme saa mennä taikauskon tai taikojen mukaan. We are to walk in the truth. Vaan meidän tulee vaeltaa totuudessa. And if I use somebody else's name, jos minä käytän jonkun toisen nimeä, I must have their authority to act. Minun täytyy saada häneltä oikeus ja arvovalta toimia. Now, Veli-Jouko has a very nice pencil here. Joukoverillä on hyvä kynä tuossa. It costs a lot of money, this one. Tämä maksaa paljon rahaa. And if I take it from his pocket, jos minä otan sen hänen taskustaan, and I say, Veli Martti, here is something in Jouko's name. Tässä on sinulle, Martti Veli, jotain Joukon nimessä. What am I doing? Mitä minä teen? Well, he may believe me. Hän saattaa jopa uskoa minua. And so he says, thank you very much. Hän sanoo kiitoksia paljon. Whose name? Kenen nimessä? In Jouko Neolanen's name. Jouko Neolanen nimessä. So next time he sees Jouko Neolanen. Seuraavan kerran, kun hän näkee sitten Joukon. He says to him, sanoo hänelle, thank you for that pencil. Kiitos siitä kynästä. What will he say? Mitäs hän sanoo? Thank you for the pencil. Kiitos kynästä. Give it back, it's mine. Anna takaisin, se on minun. But Clark gave it to me in your name.
näin. Mutta Clark antoi sen minulle sinun nimessäsi. I never told him to. Minä en käskenyt. He stole it. Hän varasti sen. Voi voi. Voi voi. Voi voi. But not voittohon. Mutta ei voittohon. Oui. Now, friends, I hope you understand. Toivon, että ymmärrät. We don't go around doing things in Jesus' name. Me emme kulje ympärinsä tehden asioita noin vain Jeesuksen nimeen. Without his authority. Ilman hänen arvovaltaa. Otherwise we are just sick. Muutoinhan olemme vain varkaita. And liars. Ja valehtelijoita. Well, we don't want to be that, do we? Emmehän me sitä halua olla. So I will lay me in peace and sleep. Niin minä käyn levolle ja nukun. For you only make me dwell in safety. Sillä sinä yksin annat minun turvassa asua. Right. But there is authority for that. Mutta tätä varten on olemassa arvovalta. Now let me take you to Jeremiah chapter 32. Otetaanpa Jeremian kirja luku 31. And verse 37. Jae 37. There's a great statement in the word. Tässä on suuremmoinen sana Herralta. Behold, I will gather them out of all countries where I've driven them in my anger. 32, 37. Jae 37. Katso, minä kokoan heidät jälleen kaikista maista. And I've driven them in my fury and great wrath. Joihin minä heidät vihastani, kiivastuksessani ajoin. And I will bring them again to this place. Ja palautan heidät jälleen tähän paikkaan. And I will cause them to dwell safely. Ja minä annan heidän asua turvassa. And they'll be my people and I'll be their God. Silloin he ovat minun kansani ja minä olen heidän Jumalansa. And I'll give them one heart and I'll give them one way. Minä annan heille yhden sydämen ja yhden tien. You know what this is? Tiedätkö mitä tämä on? This is a prophecy about Israel. Tämä on profeetia Israelista. When you read chapter 30 of Jeremiah, kun luet lukua 30 Jeremian kirjasta, it speaks about a day of great trouble for Israel. Se puhuu päivästä, jolloin Israel on suuressa ahdistuksessa. In verse 7. Jakeessa 7. Alas, because what day is great. Voi, suuri on se päivä. There isn't a day like it. Ei ole sen kaltaista. When I was in Germany a few years ago, kun joku vuosi sitten olin Saksassa, I was talking about this with some Germans there. Puhuin tästä muutamien saksalaisten kristittyjen kanssa. And they said to me, he sanoivat minulle, we saw Jeremiah 30 fulfilled in front of our eyes. Me näimme Jeremian luvun 30 toteutuvan silmiemme edessä. The prophet said there, profeettahan sanoi siellä, why do I see men standing with hands on their loins? Miksi minä näen miehet pitelemässä lanteitaan? Like a woman in travail. Aivan niin kuin nainen synnytyskivuissa. What are the men standing like that for? Miksi miehet noin pitelevät itseä? Because of terror. Sen kauhun tähden. And they told me in Germany that's what, just what they saw. Ja nämä Saksassa kertovat, että juuri tällaista he näkivät. You know what happened, don't you? Tiedät, mitä tapahtui, eikö niin? You know that one third of the Jewish nation perished. Tiedät, että yksi kolmas osa juutalaisista tuhoutui. There's never been a day like it. Ei ole koskaan ollut sen kaltaista päivää. But there is going to be one more day like it. Mutta on tuleva vielä yksi sen kaltainen päivä. But not for the Jews. Mutta ei enää juutalaisille. This time it's going to be for the Gentile nation. Tällä kertaa se on kohtaava pakana kansoja. And this time it's our nations that are going to feel this destruction. Tällä kertaa meidän kansamme saavat kokea tämän tuhon. And I see in Revelation chapter 9. Ja minä näin täältä ilmestyskirjan 9. And verse 15. Jakeessa 15. That the four angels were loosed. Että neljä enkeliä päästettiin valloilleen. That was specially prepared. Ne, jotka olivat erityisesti valmistetut. To slay one third of the Gentile nation. Tappamaan kolmannen osan ihmisistä pakanoista. That day is coming. Se päivä on tulossa. It's not far away. Se ei ole kaukana. And God says he will use an army of 200 million to do it. Niin Jumala sanoo, että hän käyttää armeijaa, jossa on 200 miljoonaa ihmistä. But what about little Israel? Entäs se pieni Israel? Well, God's doing something with them. Jumala tekee jotain heidän suhteensa. In rather an amazing way. Hämmästyttävällä tavalla.
You know, when Britain handed over the mandate, kun Englanti antoi sen mandaatin, and Israel took over their own country, ja Israel otti oman maansa haltuunsa, some amazing things happened. Hämmästyttäviä asioita tapahtui. There was a big army on the Egyptian side. Egyptiläisten taholta oli suuri armeija. And they surrendered to a little group of Israeli soldiers. Ja he antautuivat pienelle israelaisten sotilaiden joukolle. And these Israelis didn't understand why. Ja nämä israelaiset eivät ymmärtäneet miksi. But the Egyptian generals told them. Mutta egyptiläiset kenraalit kertoivat. Three men appeared to us in white clothes. Kolme miestä ilmestyi meille valkoisissa vaatteissa. And long beards. Ja pitkä partaisina. And warned us. Ja varoitti meitä. To surrender or we'd be killed. Että meidän on parasta antautua tai me tuhoudumme. And they said. Ja he sanoivat. We saw an army look like a million men in the mountains. Me näimme vuorilla armeijan, joka näytti olevan miljoona miestä. And that's why we are surrendering. Sen tähden me antaudumme. Mm-hmm. Kiitos herralle. What's God doing that for? Miksi Jumala näin tekee? You know what happened on the eastern front? Tiedätkö, mitä tapahtui itärintamalla? The Israelis had one rifle. Israelilla oli yksi ase. But they put a lot of broom handles there. Mutta he panivat paljon sellaisia harjanvarsia esiin. They looked like guns. Ne näyttivät pyssyn piipuilta. And they took this one rifle. Ottivat sitten tämän yhden pyssyn. And they fired it over there. Ja tulittivat yhteen suuntaan. And then they ran and fired it there. Juoksivat toiseen paikkaan ja tulittivat sieltä toiselta suunnalta. Brought it back and fired it here. Kuljettivat taas uuteen paikkaan ja taas uudelta taholta tulittivat. To make it look as if they had a lot of guns. Se saattoi tilanteen näyttämään niin kuin olisi useitakin pyssyjä siellä. But they had one. Mutta heillä oli vain yksi. But then the Arab Legion came. Mutta sitten tuli Arabilegioona. And Israel retreated through the gardens. Ja Israel peräytyi läpi puutarhojen. The gardens were full of beehives. Ja puutarhat olivat täynnä mehiläispetiä. And out come the bees. Ja mehiläiset lähtivät esiin. And the bees flew in their millions onto the Arab Legion. Ja miljoonittain mehiläisiä meni Arabilegioonia vastaan. And the Arabs were swiping the bees off. Ja arabit yrittivät lyödä niitä mehiläisiä syrjään. Dropped their guns and ran. Heittivät pyssynsä ja pakenivat. So they took all the guns from them. Niin he saivat sieltä aseet arabeilta. There are many other things I can tell you. Monia muita asioita voisin kertoa. So it has gone on. Näin on jatkunut. You know what happened in the Six Day War. Tiedät, mitä kuuden päivän sodassa tapahtui. How can a little bit of nation like this, kuinka voi tällainen vähäinen kansa, stand against all this might? Seistä kaikkia tätä valtaa vastaan. Well, when God's doing something, anything can stand. Katso, kun Jumala tekee jotakin, niin mikä tahansa kestää. You say, but the Jews are not perfect. Sanot, mutta eihän juutalaiset ole täydellisiä. Nor are they sinless. Eivätkä ole synnittömiä. I agree with you. Olen samaa mieltä kanssasi. But God's doing something he promised Abraham. Mutta Jumala on tekemässä jotain, minkä hän lupasi Abrahamille. He's not only bringing them back to the land. Eikä hän tuo heitä vain takaisin heidän maahansa. But he's bringing them back to himself. Hän tuo heidät myöskin takaisin tykönsä. Most of Israel is still atheistic. Suuri osa Israelista on vieläkin ateistista. But you know what happened 3 years ago, don't you? Mutta tiedät kai, mitä 3 vuotta sitten tapahtui. In the October War, lokakuun sodassa, within 48 hours Israel was finished. 48 tunnin sisällä Israel oli aivan lopun edessä. And the one-eyed general, he was a nervous wreck. Ja se yksisilmäinen kenraali oli hermorauniona. And it was only old grandmother Golda Meir running the nation. Ja vain tuo vanha isoäiti Golda Meir piti ohjaksia hallinnassa. How ridiculous! Miten merkillistä. A grandmother running the nation. Iso äiti hoitelemassa kansaa. A grandmother running the war effort. Iso äiti hoitamassa sotaa. Hyvä äiti, eh? What a grandmother! Mikä isoäiti? I tell you, it wasn't the grandmother. Sanon teille, ei se hän ollut. God was doing something. Jumala teki jotakin. And he was doing something hard. Jumala teki jotain kovin ottein. To begin destroying the atheism of his people. Alkaakseen tuhota ateismia kansastaan. And one big thing that happened in the October War. Ja yksi suuri asia, mikä tapahtui lokakuun sodassa. All Israel started to ask for Old Testament. Oli se, että koko Israel alkoi pyytää vanhoja testamentteja. A rich businessman sent a truckload up to Golan. Rikas liikemies lähetti niitä kuorma-autollisen Golanille. One third of the load was rum. That's
Yksi kolmasosa kuorma-auton lastista oli viiniä. And one third was vodka. Ja yksi kolmas oli vodkaa. And one third was Old Testament. Ja yksi kolmasosa oli vain vanhoja testamentteja. Hmm. The troops got around the truck. Armeija kävi autojen ympärille. Took what they wanted and went away. Ottivat sieltä autoista, mitä tahtoivat ja lähtivät. And the shock was this. Ja aivan shokkeeraavaa oli se. Very little of the drink was taken. Hyvin vähän näistä juomista lähti. But every Old Testament was gone. Mutta joka ainut vanha testamentti oli viety. Kiitos Herralle. God's doing something. Jumala tekee jotakin. And he's got more to do still. Ja hänellä on vielä enemmän. But listen to what I say. Mutta kuule, mitä minä sanon. This little word here in Jeremiah 32. Tämä pieni sana täällä Jeremian luussa 32. Will know its complete fulfillment. Saa kokea täydellisen toteutumisen. When God will bring them fully back. Kun Jumala palauttaa heidät kokonaan takaisin. Not just to the land, but to himself. Ei vain siihen maahan, mutta itselleen. And they shall dwell safely. He tulevat asumaan turvassa. Kyllä. You don't need to worry about Israel. Ei sun tarvitse kantaa murhetta Israelista. Because God's got his hand on them. Koska Jumalan käsi on heidän päällään. What I'm concerned about is what about Britain? Mikä minua huolestuttaa on se, entäs Englanti? God has had his hand around Britain for 1,000 years. 1,000 vuotta Jumalan käsi on suojellut Englantia. We have never known an enemy come to Britain for 1,000 years. 1,000 vuoteen emme ole nähneet vihollisen nousevan Englantiin. But now God has shown us. Mutta nyt Jumala on näyttänyt meille. He's taken his hand away. Että hän on poistanut suojelevan kätensä. And he points a half finger of accusation. Ja hänen syyttävä sormensa on meitä kohti. And we are beginning to know a new kind of invasion. Ja me alamme kokea nyt uudenlaista maahan tunkeutumista. That we've never had in the history of the British nation. Jota ei koskaan ennen ole ollut Englannin historiassa. There's an invasion of Islam. Siellä on islamin maahan tunkeutuminen. In summer there will be an invasion of occultism. Kesällä tulee oikein okkultismi tunkeutumaan sinne. These things destroy a nation much quicker than ordinary enemy. Ja nämä tuhoavat kansakunnan nopeammin kuin tavalliset viholliset. Now, let me take you to another scripture, please. Otetaanpa toinen Raamatun kohta. Deuteronomy chapter 32, fifth book of Moses. 5. Mooseksen kirja 32. Yes. 32. And where are we? Verse 28. Sieltä jae 28. Anteeksi. 32:38. Se olikin 32:38. Go from verse 37. Otetaan myöskin jae 37. And he shall say. Ja hän kysyy. Where are their gods? Missä ovat nyt niiden jumalat? This is the song of Moses. Tämä on Mooseksen virsi. And the Lord will judge his people. Ja Herra on tuomitseva kansansa. And will say, where are their gods? Ja hän sanoo, missä ovat nyt niiden jumalat? Where is their rock in which they trusted? Missä kallio, johon he turvasivat? Which did eat the fat of their sacrifices? Missä ne, jotka söivät heidän teurasuhriensa rasvan? And drank the wine of their drink offerings? Ja joivat heidän juomauhriensa viinin. Let them rise up and help you. Nouskoot ne auttamaan teitä. Let them be your protection. Olkoot ne teidän suojananne. Now this is interesting. Tämä on mielenkiintoista. Because this is the very reason why people have gods. Sillä tässä on juuri se perussyy, miksi ihmisillä on jumalia. You see what this very strongly in Africa. Tämä näkee hyvin voimakkaasti Afrikassa. Where demons keep people in superstition and fear. Jossa riivaajat pitävät ihmisiä taikauskon ja pelon vallassa. And you will see some parents. Siellä näkee vanhempia. Take a beautiful little baby. Jotka ottavat kauniin pienen vauvan. Perfect as a baby can be. Niin täydellisen kuin vain vauva voi olla. And take that little baby to the witch doctor. Ja vievä tämän kauniin vauvan noita tohtorille. And the witch doctor takes a sharp knife. Ja noita tohtori ottaa terävän veitsen. And he cuts 3 big cuts on either side of the cheek. Ja vetää 3 syvää haavaa kumpaankin poskeen. And sometimes across the forehead. Ja joskus myöskin poikki otsan. And of course the child. Tietysti lapsi kirkuu. And the parents look. Ja vanhemmat katsovat. And the witch doctor takes ash. Ja noita tohtori ottaa tuhkaa. And a few other things. Ja muutamia muita asioita. And he rubs it into these cuts. Ja hieroo sitä näihin haavoihin. What
is this for? Mitä varten? Because they have this superstition. Sitä varten, että heillä on taikausko. They have this fear. Heillä on tämä pelko. That they must do this to the child. Että heidän täytyy tehdä tämä lapselle. So that it has protection from evil spirits. Jotta sillä on suojelu pahoja henkiä vastaan. And it's the evil spirit who's telling the witch doctor. Ja juuri pahat henget käskevät näin noita tohtoria toimimaan. Oh my dear friends, this is so crazy. Ystävät, tämä on niin mieletöntä. But people are doing this in different ways. Mutta ihmiset toteuttavat tätä eri tavoin. I don't know what you do here in Finland. En minä tiedä, mitä täällä Suomessa tehdään. But I know what happens in Sweden, for example. Mutta tiedän, mitä esimerkiksi Ruotsissa tapahtuu. I was going along with somebody in a car. Kuljin autossa erään mukana siellä. And a black cat ran across the road. Ja musta kissa meni tien poikki. And he stopped the car. Hän pysäytti auton. And then what is he doing? Minä ajattelin, mitä hän tekee. Opens the window. Hän avasi ikkunan. Spat out on the... Sylkäisi ikkunasta. I said, what's the matter? Minä sanoin, mikä nyt on hätänä? Oh, brother. Kuule, veli. You must do that. Näin täytyy tehdä. When if a black cat runs. Jos musta kissa juoksee tien poikki. Otherwise we may have an accident. Muutoin voimme joutua onnettomuuteen. Meh. I hope you don't do rubbish like that. Toivon, että sinä osallistut tuollaiseen roskaan. Because you know what it is. Tiedäthän, mitä se on. It's fearing demon spirits. Se on pimeyden henkien pelkäämistä. That's what the word superstition means. Sitä juuri taikausko on. Fearing with reverence demon spirits. Pelkää kunnioittain pahoja henkiä. I thought the Swedish people were civilized. Luulin, että ruotsalaiset olivat sivistyneitä. And they do stupid things like that. Ja tekevät tämmöisiä typeryksiä. But it's not only the Swedes, is it? Mutta eihän se ole vain ruotsalaisista vai mitä. I came to into a house in Wales. Minä menin erääseen asuntoon Walesissa. Yeah, lots of superstitious people there. Sielläkin on paljon taikauskoisia. And I found the woman and the man bound with superstition. Havaitsin, että siellä oli mies ja nainen täysin taikauskon kahleissa. Life was a misery. Elämä oli yhtä kurjuus. Well, the demons always make misery. Riivajat aina luovat kurjuutta. But they're superstition. Mutta nämä taikauskot. Anybody who came in through the front door? Kuka taas, joka teille, heille tuli pääovesta? Must not leave by the front door. Hän ei saanut lähteä pääovesta they pois. They must leave by another door. Hänen piti jostain muusta ovesta pois. Or somebody is going to die. Muutoin joku kuolee. Well, people die anyway, why worry? Joka tapauksessa ihmisiä kuolee, mitä siitä huolehtia? And then you mustn't put a hand at both sides of the door at the same time. Eikä saa ottaa oven kahvoista kiinni molemmilta puolta yhtäaikaisesti. Something's going to go wrong. Silloin jotain menee vikaan. You see the fear and bondage. Näetkö sen pelon ja kahleen? And I found something else they believe. Jotain muuta olen löytänyt, mitä he uskovat. You mustn't pass anybody on the stairs. Portaissa ei saa mennä kenenkään ohi. Christianity's been here so long. Kristinusko on ollut täällä niin kauan. God has nothing to do with superstition. Jumalalla ei ole mitään tekemistä taikauskon kanssa. He came to make us free. Hän tuli tekemään meidät vapaiksi. What are the people doing things like this for? Miksi ihmiset tuollaista tekevät? Yes, they even go to church for the same reason. He jopa käyvät kirkossakin samalla tavalla taikauskoisesti. And do things in church. Ja tekevät asioita kirkossa. So that there will be safety. Jotta saisivat turvan. You know, one of the things that hurts me very deeply. Yksi asia, joka minua oikein loukkaa syvästi. Is parents who bring their babies to church. On niissä vanhemmissa, jotka tuovat vauvansa lapsensa kirkkoon. No yes, they must have them baptized. Ne täytyy kastaa. Well, something goes wrong, you know. Muutoin menee jotain vikaan. The baby will be lost. Lapsi tulee kadotetuksi muuten. Oh, yes, doesn't matter that they don't come near the church for another 12 years. Ei sillä ole väliä, vaikkivat vanhemmat 12 vuoteen sen jälkeen käykkään kirkossa. Doesn't matter that they live like devils for ei, the next 12 sillä väliä, vaikka elettäisiin kuin paholaiset seuraavat 12 vuotta. Doesn't matter that they live in unbelief for the next 12 years. Eikä välitä siitä, että elätään epäuskossa seuraavat 12 vuotta. But now, oh, we better bring the child back to church again after 12 years. Mutta 12 vuoden kuluttua on parasta viedä se lapsi taas kirkkoon. Now I'm not attacking your kind of baptism. Minä en hyökkää tässä nyt millään tavalla kastetta vastaan. But I am attacking superstition. Mutta taikauskoa vastaan. What a denial of God to live like that. Mikä Jumalan kieltäminen on elää sillä tavoin. If we're going to bring our children to the church, praise the Lord. Jos tuomme
lapsemme kirkkoon ylistys Herralle. But let's teach them to walk in the ways of the Lord. Mutta opetetaan lapsia myöskin vaeltamaan Herran tietä. Eikö niin, ystävät? Kyllä. I'm glad we agree with each other. Olen iloinen, että olemme samaa mieltä. Hallelujah. There's reality with God. Jumalan edessä on todellisuus. And if we are going to know the protection of the Lord, jos me aiomme tuntea Herran antaman suojelun, then we have to obey His word and walk in His ways. Meidän täytyy totella hänen sanansa ja vaeltaa hänen tietään. Have a look at the book of Proverbs, chapter 29. Sananlaskujen luku 24. And verse 25. Sieltä jae 25. The fear of man brings a snare. Ihmispelko panee paulan. But whoever puts his trust in the Lord shall be safe. Mutta joka Herran turvaa, on suojassa. Well, now isn't that marvelous? Eikö tämä ole suurenmoista? Beautiful. Se on todella kaunista. But notice it means committal. Mutta huomaa, että tämä merkitsee antautumista. Just to have it as a belief and superstition again. Omistaa tämä vain uskomuksena, on taikauskoa. It's those who trust the Lord that find the safety. Vaan ne, jotka Herraan luottavat, ne löytävät turvan. And the Lord is to be trusted. Ja Herraan voidaan luottaa. He is to be trusted literally, friend. Hänen voidaan luottaa aivan kirjaimellisesti. I wish I could take time to tell you my own experience. Toivon, että voisin kertoa omista kokemuksistani. But there's just no time to do it. Mutta ei ole nyt aikaa sille. It's nearly 1 o'clock already. Kello on jo melkein yksi. The fear of man brings a snare. Ihmispelko panee paulan. That's true. Se on totta. To get frightened of men. Pelästyä ihmisiä. We need to fear the Lord. Meidän täytyisi sen sijaan pelätä Herraa. Now you know old Solomon, he had 1,000 wives. Ja tiedät, että Salomolla oli 1,000 vaimoa. And he wrote the book of Proverbs. Ja hän kirjoitti sananlaskut. I wonder why he didn't say what the fear of woman does. Ihmettelen, miksi hän ei sanonut, että mitä naisen pelko saa aikaan. If the fear of man brings a snare. Jos miehen tai ihmisen pelko, siinä mielessä miehen pelko on paula. What about the fear of woman? Entäs naisen pelko? Look what happened to Ahab. Katso, mitä Ahabille tapahtui. Because he was frightened of that Jezebel, wife of his. Koska hän pelkäsi Isabelia, omaa vaimoansa. It destroyed the greatest revival in history. Se tuhosi historian suurimman herätyksen. Perhaps that's why Solomon just said. Se ehkäpä sen tähden Salomo sanoi. Whoever put his trust in the Lord is safe. Kuka ikinä Herraan turvaa, on suojassa. Well, I don't want to be hard on the sisters. En halua mitenkään olla kova sisaria vastaan. But I do know this. Mutta sen tiedän. I have several friends. Minulla on useita ystäviä. Who would long ago been out serving God. Jotka olisivat aikoja sitten lähteneet Herraa palvelemaan. But they were too frightened of the threats of their wives. Mutta pelkäsivät, ovat pelänneet liikaa vaimonsa uhkauksia. So I'll give you at least my experience on that. Ainakin tältä kohdalta kerron kokemuksesta. When God began to call me. Kun Jumala alkoi minua kutsua. I just fixed my eyes on Jesus. Minä kiinnitin katseeni Jeesukseen. And I was terrified. Ja minä pelästyin. Because God was sending me a different way to other people. Sillä Jumala aikoi lähettää minut eri lailla kuin toiset. I knew he was sending me away that nobody would support me financially. Tiesin, että Herra lähettäisi minut siten, ettei kukaan jäisi taloudellisesti minua tukemaan. You see, I was a director in business, and what am I going to do for a living? Olin liike-elämän johdossa, mistä nyt ottaisin toimeentuloni. And without me knowing it. Ja ilman, että siitä tiesin. My wife started to put hindrances in front of me to stop me. Vaimoni alkoi asetella esteitä, pysäyttääkseen minun menoni. But I never saw what she was doing. Mutta minä en edes nähnyt, mitä hän yritti. Because I kept my eyes on the Lord. Sillä minä pidin katseeni kiinnitettynä Herraan. I'm glad I did that. Ja olen iloinen siitä. But you know what happened afterwards? Mutta tiedätkö, mitä jälkeenpäin tapahtui? He was so afraid about the financial side. Hän pelkäsi niin kauheasti taloudellista tilannettamme. I did hear one thing, she said. Yhden asian kuulin, mitä hän sanoi. That's all right. I don't mind not eating for a few days. Hän sanoi, että kyllä se sopii, vaikka minä en saisikaan ruokaa muutamaan päivään. But what about the children? Mutta entäs lapset? Oi voi. I said, sister. Minä sanoin, sisar. You better leave that with me and God. Parasta, että jätät sen minun ja Jumalan huoleksi. You know, I didn't know what she was trying to do to stop me. Minä en tiennyt, mitä hän yritti tehdä estääkseen minua. But I thank God I didn't see it. Kiitän vain Jumalaa, että en huomannut sitä. Because I didn't fear her. Koska en pelännyt häntä. Better to fear the Lord. On parempi pelätä Herraa. And within a few weeks.
ja muutaman viikon sisällä. I noticed something had happened. Havaitsin, että jotain oli tapahtunut. God gave it a much bigger faith than I had. Jumala oli antanut hänelle vielä suuremman uskon kuin minulla. Oi voi. And she's had it ever since. Ja siitä lähtien se on hänellä ollut. Kiitos Herralle. What a victory with God, dear friend. Mikä voitto Jumalan seurassa yhteydessä. Well, let me conclude this study for today. Päätän tämän Raamattutunnin tältä päivältä. Seeing we have 2 minutes left. Kun näin, että meillä on vain pari minuuttia jäljellä. Jeremiah, the son of Hilkiah. Jeremia, Hilkian poika. Of the priests who were in Anathoth. Anathothissa olevia pappeja. In the land of Benjamin. Benjaminin maassa. What about Anathoth? Mitä tästä Anathothista? Just one little remark as I close. Yksi pieni huomautus siitä lopuksi. It's a very interesting place. Se on hyvin mielenkiintoinen paikka. Because when Saul was king, sillä kun Saul oli kuningas, David ran away. David pakeni. And his wife warned him. Ja hänen vaimonsa varoitti häntä. And he went straight through the night. Ja hän lähti läpi yön. But he had no food and no weapons. Mutta oli ilman ruokaa ja ilman aseistusta. So he called in at the city of Nob. Niin hän meni Nobin kaupunkiin. And he went into the temple there. Meni siellä temppeliin. And he said to the priest. Ja sanoi papille. Can I have some bread, please? Saisinko hiukan leipää? And the priest said, why are you by yourself? Ja pappi sanoi, miksi sinä olet yksin? Oh, he said, I got very urgent. Hän on ollut hyvin kiireellinen tehtävä. He shouldn't have told that lie. Hänen ei olisi pitänyt ilmeisesti valehdella. But that's another story. Mutta se on toinen kertomus. The priest believed him. Pappi uskoi häntä. He said, the only bread I have is the bread on the altar. Hän sanoi, ainoa leipä, mikä minulla on tuossa alttarilla. But if you've kept yourself clean, you can have it. Mutta jos olet pitänyt itsesi puhtaana, voit ottaa siitä leipää. David could satisfy him. David saattoi tyydyttää hänen kysymyksensä. And he gave him the bread. Ja niin hän sai leipää. And he said, the only weapon I've got here is Goliath. Ja sitä ainoa ase, mikä täällä on Goliatin miekka. The one that you brought back, David. Sen, jonka sinä toit saaliina. Give me that. Anna se minulle, hän sanoi. And there went David with the bread and the sword. Ja niin David lähti miekka ja leipää mukanaan. But there was a man in church that day. Mutta siellä oli eräs mies sinä päivänä. He saw what happened. Hän näki, mitä tapahtui. So he went back and told Saul. Niin hän palasi ja kertoi sen Saulille. Saul sent for the high priest. Ja Saul lähetti hakemaan tätä ylipappia. And all the family of the priest. Ja koko papin muun perheen. And he accused them of treachery. Ja syytti heitä petoksesta. It was a wrong accusation. Se oli väärä syytös. But he put him to death. Mutta hän surmasi heidät. 80 priests died that day. 80 pappia kuoli tuona päivänä. They destroyed the city of Nob. Ja he tuhosivat Nobin kaupungin. But one priest escaped. Mutta yksi pappi pääsi pakoon. Abiathar, his name. Ebiathar. And he ran to David. Ja hän juoksi Davidin tykö. Told him what had happened. Kertoi, mitä oli tapahtunut. So David made him high priest. Niin David teki hänestä ylipapin. Hallelujah. But. Mutta. When David was an old man. Kun David oli vanha mies. That priest did a foolish thing. Tuo pappi teki tyhmyyden. He took the same side as Adonijah. Hän siirtyi Adonian puolelle. David's son. Davidin pojan puolelle. Who tried to take the kingdom at the end. Joka yritti saada valtakunnan lopussa itselleen. And when Solomon called him. Ja kun Salomo kutsui hänet. And asked, what do you think you're doing? Ja sanoi, mitä oikein luulet tekeväsi. He said to him this. Hän sanoi näin. He said, get to your place. Hän sanoi, mene omaan paikkaan. I should put you to death. Minun pitäisi surmata sinut. But because you carried the ark for my father. Mutta koska sinä Ebiathar kannoit minun isäni arkkia. And were afflicted with the same affliction that he was. Ja koit samaa ahdistusta kuin hänkin koki. I won't do anything to you. Minä en tee sinulle mitään. But get to your place. Mutta mene omaan paikkaan. And he sent him to Anathoth. Ja niin hän, Salomo lähetti hänet Anathothiin. Ah. You know what Anathoth means? Tiedätkö, mitä Anathoth merkitsee? It means answer. Se tarkoittaa vastauksia. And you know the lovely thing that God has done here. Ja katsokaa se suloinen asia, minkä Jumala on tässä tehnyt. Is he took a man from there. On se, että hän otti sieltä miehen. What's your background? Mikä on sinun taustasi? That's not what matters. Ei sillä ole väliä. What matters is this. Se, millä on väliä, on tämä. It's whether you found the answers to these things in God.
on se, oletko löytänyt vastaukset näihin asioihin Jumalasta. Whatever your background. Mikä sitten liekin taustasi? If you and I can come to the place. Jos sinä ja minä voimme tulla sille paikalle. That we see he is the most high God. Että me näemme, miten hän on korkein Jumala. And that safety is with the Lord. Ja että turvallisuus on Herran luona. Then we have the answer. Silloin meillä on vastaus. We're ready to go ahead with intercession. Olemme valmiit käymään eteenpäin esirukouksesta. So God sends the prophetic word. Kunnes Jumala lähettää profeetallisen sanan. Then God will use. Ja silloin Jumala käyttää meitä. Pull down, throw down iniquity. Kaatamaan ja hajottamaan pahuutta. To raise up a situation in Finland. Ja rakentamaan tilanteen Suomessa. Which will hold this nation. Joka pitää kansan pystyssä. Let us pray. Rukoilemme. Father, we pray that you will give us an understanding of these things. Isä, me pyydämme, että annat meille ymmärrystä näistä asioista. And that you will take us and use us. Ja että otat meidät ja käytät meidät. Prepare us to walk in your way. Valmista meitä vaeltamaan sinun tietäsi. And to do the truth. Ja tekemään sitä, mikä on totta. Liberate us from superstition and fear. Vapauta meidät taikauskosta ja pelosta. Make us men and women of power. Ja tee meistä miehiä ja naisia, joilla on voima. In Jesus' name, amen. Jeesuksen nimessä, amen.